No niin Teemu, tervetuloa Vimpeliin. Kiitoksia kovasti. Nyt tässä vähän kierrelty ja fiilistelty saarikenttää ympäri, niin millä fiiliksellä syksyisenä lauantaina tässä saarikentällä ja sillä ajatuksella, että ensi kesän saa täällä kotijoukkueen paidan pukea päälle? No kyllä aika semmoinen innokas ja ennen kaikkea niin kuin motivoitunut fiilis on, että saa uralle nyt uutta nostetta ja niin kuin tuossa sanoin, niin aika motivoituneena lähden niin kuin talveen joukkojen kanssa rakentamaan ja siitä sitten kesää kohti, niin on kyllä todella hyvät fiilikset. Sitten ehkä vähän kliseisesti, mutta minkälaisen lukkari Vimpelin veto nyt saa? No omasta mielestä, mitä tuossa Tompakin kanssa ollaan juteltu, niin kuin minun vahvuudet täydentää aika hyvin tätä nykyistä vedon joukkoa, että semmoinen niin kuin taktinen ja niin kuin omasta mielestä fiksu lukkari tänne saadaan, niin uskon, että kyllä niin kuin saadaan vietyä se ulkopeli vielä niin kuin uudelle tasolle tässä. Kyllä. Miten sitten, minkälaisena joukkueena sä Vimpelin vedon oot nähnyt esimerkiksi viime kesän perusteella? No kyllähän se varmaan semmoinen niin kuin aika ulospäin ainakin aika räiskyvältä porukalta tuolla kentällä vaikuttaa. Kova sisäpeli porukka on, ja just tuossa mietin viikolla, että taitaa olla kaikki pojat täältä niin Pohjanmaalta kotoisin, niin hyvä saada vähän muualtakin siihen minun mielestä vertaa, että katsotaan miten savolaispoika sinne sopeutuu. Erittäin hyvä huomio ja varmasti oikein oiva lisäsoppaa. Entäs saarikenttä, miltä se on tuntunut vierasjoukkueenlaisena pelata ja miten uskot, että mitä hyötyä saat kotijoukkueen kannattajista? No kyllähän se on haastava paikka ollut tämä saarikenttä pelata. Varmaan jotkut tuloksetkin on esim. Viime kesällä sen näyttänyt, että aina ei ole täällä pärjätty, mutta uskon, että paljon porukkaa kun täällä käy, niin kotijoukkoina niin saapi siitä paljon kyllä virtaa ja tuohon lukkaripeliinkin sitten apuja, kun meteli on kovaa, niin pystyy vielä pikkusen enemmän siinä peliä sotkemaan vastustajalta. No sä ajelit tänään Kuopiosta Vimpeliin, niin minkälaiset maisemat tuossa Kuopio-Vimpelin välillä on? No ne varmaan tulee tutuksi tässä talven aikana kyllä, että kyllähän se maisema vähän tuolta Kuopiosta tänne päin niin muuttuu erilaiseksi, mutta tosiaan niin kuin sanoin, niin eiköhän ne tutuksi tuossa talven aikana ja sitten keväällä muuttu tänne. Kyllä. Kuinkohan sitten tämmöinen savolais-vimpeliläinen kommunikaatio toimii? Mitä luulet, että ymmärretäänkö siellä toisia? Kyllähän siinä alkuun voi olla pieniä haasteita, että miten sitä saa poikien jutusta selvää, mutta uskon kyllä, että siitä niin kuin tutustutaan paremmin, niin löydetään varmasti se yhteinen sävel. Ihan varmasti hyväkin, että saadaan vähän eri näkökulmia ja erilaista ajattelumaailmaa sinne, niin pääsee ehkä vähän haastamaankin niissä jutuissa toisia. Kyllä. Hienoa, että olet täällä ja tervetuloa vielä kerran. Kiitoksia.